Tervetuloa taas tähän Jätkäsaaren kalliosuojan webinaarisarjan, itse asiassa toisen tunnin jälkimmäiseen jaksoon, jossa puhutaan väestönsuojalaitteista ja koneista. Mä käytän tässä aineistona Suomen pelastusalan keskusjärjestön väestönsuojahoitajakurssin kurssimateriaali, joka varsinkin tämän kahden jakson mittaisen oppitunnin aikana on voimakkaasti täydennetty nimenomaan tämän Jätkäsaaren kalliosuojan aineistolla. Mun nimi on Aulis Partanen, tottelen erittäin hyvin lempinimeäni Aukka, ja toimin tämän Jätkäsaaren kalliosuojan valmentajana eli coachina. Käytännössä sitten pidän näitä teoriapainotteisia webinaareja, ja sitten kun päästään lähiharjoituksiin, niin käydään siellä suojassa varsinaisesti opettelemassa näiden laitteiden käyttöä. Tällä tunnilla tai enintään puolen tunnin mittaisella jaksolla puhutaan näistä suojaventtiileistä, joita on aika paljon erilaisia, vähän niiden toimintaperiaatteesta ja sitten näiden suojan valvomon valvontataulusta ja muusta suojan tekniikasta. Tässä näkyy näitä kaasutiiviitä sulkulaitteita, joilla käytännössä ohjataan niitä ilmavirtoja siellä suojaan ja suojasta pois. Ne on tämmöisiä lautasmallisia venttiileitä, joita sitten tuolla käsikammella voidaan kääntää eri asentoihin. Eli käytännössä ne on joko ihan poikittain tuossa putkessa, eli suljettuna, tai sitten käännetään auki asentoon silloin, kun halutaan, että ilma virtaa sen venttiilin kautta. Näitä tuossa kuvassa näkyy erikokoisia putkia, mutta tässä kallioväestön suojassa ne taitaa olla valtaosin isointa sorttia, eli kooltaan aika isoja. Nämä on sitten varustettu vielä tuommoisella tunnistimella, josta lähtee viesti siitä, että missä asennossa tämä kyseinen venttiili on, ja tuossa lopuksi käydään katsomassa niitä valvontatauluja, millä tavalla pystytään sitten näkemään sieltä laitetilasta tai sieltä valvontatilasta, että kukin venttiili on sitten käännetty siihen asentoon, jossa se kuuluu olla sitten sen hetkisessä tarpeessa. Nämä sulkeutuu tiivisti ja nämä kestää sekä sisäpuolelta tulevaa että ulkopuolelta tulevaa ylipainetta. Ne on tosi näppäriä ja helposti käytettäviä. Toki siellä on sitten semmoisia normaaliolojen ilmanvaihtoputkia, jotka joudutaan sitten, otetaan sieltä pätkä pois. Ne on valmiiksi irrotettavissa, semmoisia pieniä pätkiä, ja sitten laitetaan teräksiset sulkulaipat, eli suljetaan se normaaliolojen ilmanvaihtoputkisto kokonaan irti tästä suojasta, ja sitten käytetään vain näitä poikkeusolojen käyttöön tarkoitettuja venttiileitä. Pystytään sieltä suojasta sisältä käsin ohjaamaan kaikkea sitä ilmankulkua sinne suojaan. No, meitä nyt ei kauheasti huoltotoimenpiteet kiinnosta, ne on sitten huoltofirmojen asia, mutta nämä on erittäin helposti sitten korvattavissa tai otettavissa sitten korjattavaksi, jos niissä jotain vikoja sitten löytyy. Näitäkin me testataan siellä sitten harjoitusten aikana ja opetellaan käyttämään niitä eri tilanteissa, että mitkä venttiilit pitää olla auki ja mitkä saa sitten olla sulkuasennossa. Tässä on tämmöinen paineventtiili koodattu sitten tuommoisella PSV 150. Näitäkin on sitten eri kokoisia. Näitä käytetään muun muassa näissä kallioväestön suojassa, mutta myös erilaisissa linnoitusrakenteissa, mitä puolustusvoimat rakentelee tuolla, ja näillä pystytään ohjaamaan sitä ilmanvirtausta sitten. Itse asiassa tämä paineventtiilihän on semmoinen, joka sitten reagoi siihen, että jos tämän venttiilin toisella puolella tapahtuu ylipainetta, eli paineisku tulee, niin tämä sitten sulkee sen paineen tai venttiilin putken ilmankulun kokonaan sen paineiskun ajaksi, ettei se paine sitten pääsisi vaikuttamaan siellä sisäpuolisiin asioihin. Toiminta on varsin yksinkertaista, eli silloin kun tämä on normaali tilassa tämä paineventtiili, niin se ilma pääsee vapaasti kulkemaan tuon lautasventtiilin
ohitse sinne, mihin sitä ilmaa sitten ikinä tarvitaankaan. Ja jos sinne ulkopuolelle, eli tänne vasemmalle puolelle tulee ylipaine, niin tämä lautasventtiili heilahtaa tuonne oikeaan reunaan ja sulkee sen ilmankulun tuolta, ja tällä tavalla se ylipaine ei pääse iskemään sinne suojan sisälle. Ja taas jos ulkopuolella tulee alipaine, eli imuvaikutus, voimakas imuvaikutus, niin silloin tämä venttiili heilahtaa taas tuonne vasempaan reunaan, ja silloin se sulkee sen paineventtiilin kokonaan, että sieltä ei tule sitten alipainetta. Tämä säästää meidän tärykalvoja siellä suojassa ollessamme, ettei se paineisku pääse vaikuttamaan niin voimakkaasti sinne suojan sisään. No, tässä on ihan samanlainen venttiili sitten 250 millinen, eli vähän isompi putki että toimintaperiaate on ihan sama kuin tuossa äskeisessä. Että ei sen kummemmin uutta tässä. Näitä on sitten eri kokoisia olemassa näihin suojiin laitettuna. Nämähän on asennettu sinne betonivaluun sisälle sitten niihin väliseiniin, että ne on siellä ja toimivat automaattisesti sitten tarvittaessa. Eikä meidän tarvitse näiden toimintaperiaatteeseen millään tavalla puuttua, että ne on täysin automaattisia, ja sitten jos todetaan, ettei ne jostain syystä oikealla tavalla toimi, niin sitten joku huoltofirma käy niitä, siis näihin laitteisiin perehtynyt firma käy niitä sitten korjailemassa. Ei ole tämän käyttöhenkilöstön asiaa näiden niin kuin korjaaminen tai vaihtaminen, mutta tietysti vikojen tunnistaminen kuuluu sitten meidän valmiusryhmän asioihin. Sitten paineventtiili, joka näiden ilmanvaihtoaukkojen kohdalla toimii ihan samalla tavalla automaattisesti, eli se on rakennettu sinne betoniseinään sisälle tämmöinen venttiili ja näiden ilmanottoaukkojen kohdalle laitettu. Tämä on, mitä tuolta Jätkäsaaresta muistelen, niin ne on jotain 40 senttiä kertaa 60 senttiä kokoisia tämmöisiä kapistuksia. Tässäkin toimintaperiaate on varsin yksinkertainen. Siellä on normaalioloissa tuommoinen metalliputki tuommoisessa haitarimallisessa metallikehikossa sillä tavalla, että tuo ilma pääsee vapaasti kiertämään sen metalliputken ohitse silloin, kun ei minkäänlaisia paineiskuja ole tulemassa. Ja sitten jos ulkopuolinen ylipaine iskee, niin tämä kevyt metalliputki tiivistyy tuohon ritilän rakenteeseen sillä tavalla, että se isku ei pääse tuonne suojan sisäpuolelle, ja samalla tavalla sitten alipaine kohdalla niin se metalliputki tuolla heilahtaa tuonne toiseen suuntaan ja sillä tavalla tukkii tuon. Toimintaperiaate tavallaan samanlainen kuin tuossa ylipaineventtiilissä oli rakenteeltaan vähän erilainen, ja näitä pystytään laittamaan sitten isompiin aukkoihin, kun tuo pyöreämallinen on enempi tuommoisissa ratkaisuissa. Todella meidän toiminnan kannalta ei vaadi mitään muuta kuin ehkä pölyjen puhallus joskus, ettei sinne epäpuhtauksia pääse tuon heiluvan metalliputken ja tuon ritilärakenteen väliin. No, sen verran vielä noista, että näähän on sijoitettu sinne semmoisiin tiloihin, joihin ei siellä normaalioloissa näillä kalliosuojaa autohallinnan käyttävillä henkilöillä ole pääsyä. Että nämä on siinä mielessä niin kuin suojassa ilkivalalta, tai sanotaan, että vaatii sitten jo ovien ja lukkojen rikkomista, jos näihin joku haluaa ilkivaltaa kohdistaa. No sitten sinne väestönsuojaan tulee erilaisia vesiputkia ja sähkökaapeleita, niissä käytetään tämmöisiä holkkitiivisteitä, eli se on tuommoinen rakenne, joka on valettu sinne seinään, ja sinne on valmiiksi laitettu tämmöisiä mutterilla ja holkilla toimivia läpivienti- tai läpikulkuputkia näitä kaapeleita varten, joihin ne kaapelit on sijoitettu sitten, ja näitähän on sitten tuossa valokuvassa
yksi tuollainen, jossa on 4 tietyn kokoista läpivientikaapelia. Ja tuossa oikeassa reunassa näkyy sitten, että niitä on kaiken näköisiä, kaiken kokoisia ja erilaisille kaapeleille tehtyjä yhdistelmiä. Ja näitä on sitten riittävä määrä sinne laitettu siinä suojan rakentamisvaiheessa sillä tavalla, että sinne suojaan tulevat kaikki kaapelit on laitettu valmiiksi näihin paikalleen. Ja sitten siinä on jätetty riittävä määrä noita tyhjiä, jotka on sitten sokealla tulpalla tukittu, jotka voidaan sitten tarvittaessa ottaa käyttöön, jos sinne kaapelointia jostain syystä sinne suojaan lisätään. Et sinänsä niin kuin valmiudet tämmöisen uudenkin tekniikan tuomiseen sinne suojaan on olemassa. Ylipainemittari on varsin yksinkertainen kapistus. Siellä on tämmöinen kapillaari, kirkas kapillaariputki, jonka sisällä on nestettä. Tuo punainen kapillaarineste on yhteydessä tuonne ulkoilmaan sekä suojan sisätiloihin, ja tuo kapillaarineste liikkuu tuossa putkessa sitten sen mukaan, onko siellä suojassa ylipainetta vai alipainetta. Eli se vertaa ulkona olevaa ilmanpainetta täällä suojassa olevaan ilmanpaineeseen, ja sen mukaan näyttää tuolla kapillaaриnesteen liikkumisella sen vallitsevan paineen. Sitä voidaan säätää sitä kapillaarinestettä jossain määrin tällä nollaus, mikä tuo nyt sitten on käsipyörä tai säätömutteri, pystytään niin kuin ohjaamaan sitä nestettä joko alaspäin tai ylöspäin sillä tavalla, että silloin kun se väestönsuoja otetaan siihen suojautumiskäyttöön, niin silloin nämä kaikki ylipainemittarit nollataan, ja silloin kun ovet vielä ovat auki, ja sen jälkeen kun ovet suljetaan, niin sen jälkeen se jää mittaamaan sen ulkoisen ja sisäisen paineen välistä erotusta. Jos ei tällä nollausmutterilla sitten saada sitä nousemaan tuohon nolla-asentoon, niin sitten avataan tämä ylempi mutteri tästä ja tuosta pipettipullosta lisätään sitä kapillaarinestettä sen verran, että päästään tuohon nolla-asentoon, ja sitten taas hienosäätö tehdään tällä mutterilla tai käsipyörällä, että saadaan se nolla-asentoon. Silloin kun me tehdään tiiviyskoetta, niin me ajetaan se väestönsuojan ilmanvaihtokoneella tuonne 300 baariin saakka, ja sen jälkeen suljetaan ne koneet, ja kun se ilmapaine rupeaa sieltä laskemaan, niin otetaan aikaa siitä, kun se täältä 200 baarista laskeutuu tuonne 50 baariin, ja sen laskeutumisajan täytyy olla vähintään 20 sekuntia, jolloin voidaan todeta, että se väestönsuoja on riittävän tiivis. Tämä on niitä asioita, joita harjoitellaan sitten joskus siellä suojautumisen aikana, mutta tämmöisessä sitä esimerkiksi voidaan sitten käyttää sen tiiviyden tarkistamisessa, ja tietysti sitten suojautumisen aikana varmistaa, että siellä vähintään tuo 50 paskalia ylipainetta pystytään pitämään sen suojautumisen aikana. Se, minkä takia siellä täytyy sitä ylipainetta pitää, on se, että jos se jostain kohti vähän valskaa se meidän suoja, niin se ei kuitenkaan sitten ime sinne suojaan sisään ulkopuolelta epäpuhtauksia ohi sen ilmanvaihtolaitteiston suodattimien, vaan se, että kun sillä on pikkuinen ylipaine siellä suojassa, niin jos jossakin pikkuinen vuoto on, niin se puhaltaa ulospäin sieltä, ja näin se ilma pysyy puhtaana siellä suojan sisällä. Tässä on tämmöinen tuloilmaventtiili, jossa on tämmöinen automaattinen ilmavirtaustoiminto, ja tämmöisiäkin siellä sitten erilaisissa putkissa meillä on. No, tässä näkyy nämä tärähdysvaimentimet, eli siellä on tietyt koneet ja laitteet on sitten jousikuormitettu mahdollisia ulkopuolisesta räjähdyksestä tapahtuvia tärähdyksiä varten. Muun muassa noista ilmanvaihtokoneista ne pakoputket, eli sen dieselmoottorin pakoputket menee sinne ylös maanpinnalle saakka, ja toki ne on tämmöisellä notkealla letkullakin vaimennettuja, mutta jos jotain tärähdystä sitten tulee, niin ettei nämä laitteet vaurioidu, niin ne on sitten jousikuormitettu. Tuossa alemmassa valokuvassa näkyy tuommoinen polttoainesäiliö, joka on jousikuormitettuna siinä, ja sitten tuossa ylemmässä taitaa olla sitten, olisikohan se sitten säteilymittari,
yksikkö, joka on sitten laitettu tuommoisilla ripustettavilla jousilla sinne seinälle kiinni, ettei se herkkä laite sitten saa mahdollisesta tärähdyksestä minkäänlaista vauriota itseensä. Et monella eri tavalla näitä on sitten varmennettu näitä meidän laitteistoja. Ilmanvaihdon eri vaiheet on se, että ohituskäyttö tarkoittaa sitä, että otetaan melko lailla sellaisenaan se ulkona oleva ilma ja puhalletaan se sinne väestönsuojaan silloin, kun ilmassa ei ole minkäänlaisia vaarallisia aineita. Se otetaan sieltä ulkotilasta sitä, meillä Jätkäsaaressa niin sitä kalliolouhittua kuilua pitkin, sitten se tulee niiden paineventtilien läpi, eli sillä tavalla varmistetaan, ettei niitä painoiskuja sinne suojaan pääse tulemaan. Ja sieltä sitten imetään ohitusilmaputkea sinne ilmanvaihtokoneelle ja ilmanvaihtokoneella otetaan vauhtia sille ilmalle ja puhalletaan jakokanaviston kautta sinne eri puolille suojaa ihmisten hengitettäväksi. Ja silloin kun ollaan tässä ohituskäytössä ja ilmassa ei ole niitä vaarallisia aineita, niin silloin sitä erityissuodatinta ei ole kytketty käyttöön, tai itse asiassa kyllä se on liitetty niillä kumitiivisteillä siihen ilmanvaihtokoneeseen, mutta niillä venttiileillä ohjataan sillä tavalla, että se ilma ei tule sen erityissuodattimen kautta. Ja sitten jos ilmassa on epäpuhtauksia, myrkyllisiä aineita, radioaktiivisia aineita tai jotain muuta, niin sitten viranomaisten määräyksestä käännellään vipuja ja vempaimia ja venttiileitä sillä tavalla, että laitetaan se ilmanvaihtokone ja laitteisto suodatuskäyttöön, ja silloin se ilma ohjataan sen ohitusilmaputken asemasta sen erityissuodattimen läpi, ja se erityissuodatin suodattaa siitä ulkoonta imetystä ilmasta niitä mahdollisia radioaktiivisia partikkeleita ja kaasuja ja myrkkyjä. Siinä tilanteessa voidaan sitä ilmaa ottaa hengitettäväksi puhdistettuna. Tuossa ohituskäytössä ne ulko-ovetkin voi olla vielä auki ja liikkuminen voi olla niin kuin vapaata, mutta suodatuskäytössä sitten ne paineovet ja kaasutiivit ovet suljetaan ja ilma otetaan suodatettuna ja muuten se suoja on kiinni. Ainoastaan sitten ne ylipaineventtiilit, joita kautta se otettu ilma sitten puhaltaa sinne ulospäin, niin ne sitten laskee sitä suojaan imettyä ilmaa sitten pois sieltä. Suodatuskäytön yhteydessä se ilmanvaihto on aika vähäistä, eli säästetään niitä erityissuodattimia. Kuitenkin sitten riittävää sillä tavalla, että sitä ilmaa tulee riittävästi ihmisille hengitettäväksi. Sulkutäyttö tarkoittaa sitä, että suljetaan yhteys ulkoilmaan kokonaan. Ja sinne ei oteta eikä sieltä poisteta ilmaa, että tehdään siitä väestönsuojasta pullo. Ilmanvaihto pysäytetään, tai itse asiassa todellisuudessa me pidetään ne ilmanvaihtokoneet käynnissä ja pyöritetään siellä suojan sisällä olevaa ilmaa. Mutta kuitenkin ollaan sillä tavalla pullossa, että ei päästetä sitä ilmaa ulos sieltä suojasta eikä oteta ulkoonta sinne suojaa sisälle. Varmaan kaikki ymmärtää sen, että tämmöisessä sulkutilanteessa eli pullotilanteessa ei voida kovin pitkää aikaa olla. Tuohon on kirjoitettu, että enintään noin 2 tuntia. No se, kuinka kauan siellä voidaan sitten oikeasti olla, riippuu paljolti siitä, että kuinka paljon siellä on ihmisiä siellä suojassa suhteessa sen suojan kokonaiskapasiteettiin, että kuinka paljon ihmiset sitä hengittää. Tässä sulkukäytössähän ongelmaksi tulee se, että sen ilman hiilidioksidipitoisuus nousee sitten pikkuhiljaa, kun ihmiset sitä hengittää ja puhaltaa hiilidioksidia ulos, että sitä kautta sitten se olo käy pikkuhiljaa tuskaiseksi ja jossain vaiheessa välttämättä sitten täytyy siirtyä takaisin tuohon suodatuskäyttöön ja ruveta ottamaan sitä raitista ilmaa suodatettuna sieltä ulkoonta sisälle. Tällainen sulkukäyttö voisi tulla kysymykseen radioaktiivisen laskelman aikana silloin, kun se radioaktiivinen pilvi kulkee sen meidän Jätkäsaaren ylitse
juuri sillä hetkellä voitaisiin välttää sitä ilman ottamista sieltä ulkopuolelta, tai sitten joku muu saastetilanne on kaikkein pahimmillaan. Se, että mistä me sitten tiedetään, milloin se tilanne sellainen on, niin ei mistään. Se on valitettava tosiasia. Sen tietää viranomaiset, eli Säteilyturvakeskus yhteistyössä Ilmatieteen laitoksen kanssa tarkkailee niiden radioaktiivisen pilven tai myrkkypilvien etenemistä ja tällä tavalla määrittelee, milloin milläkin alueella se tilanne on kaikkein pahimmillaan ja sen pahimman hetken ajaksi sitten siirtää sen alueen sulkukäyttöön. Tässä on Jätkäsaaren kallioväestönsuojan valvontataulu. Valitettavasti tässä kuvassa ei niin kauhean tarkkaan niitä asioita näy, mutta täällä näkyy jonkun oviaukon venttiilit. Ja sitten tässä näkyy taulukko, katsotaan jossain kuvassa sitten vähän tarkemmin, näkyy taulukko, jossa jokaisen venttiilin koodi on, sitten on kerrottu, mikä sen venttiilin varsinainen nimi on, ja sitten tässä löytyy vierestä taulukko K ja A merkinnöillä, että K tarkoittaa, että venttiilin tai läpän täytyy olla kiinni, tai A tarkoittaa, että auki, ja siellä on normaaliolojen valmiustilanne, sitten on sulkutilanne, suodatustilanne ja ohitustilanne. Ja täällä näkyy sitten näillä valoilla se, että onko se kyseinen venttiili auki vai kiinni. Eli täällä löytyy lunttilappu, missä asennossa ne pitää olla, ja täältä löytyy sitten taulu, että missä asennossa ne tällä hetkellä on. Ja jos sitten siirrytään tästä vaikka sitten normaaliolojen tilanteesta siihen ohitustilanteeseen, niin sitten siellä valmiusryhmän porukka lähtee kipittämään kyseisen venttiilin luokse ja kääntää se siihen asentoon, missä se kuuluu olla. Ja täällä valvomataululla nähdään, että kun se tehtävä on suoritettu. Eli tämäkin on yksi niistä asioista, joita me sitten harjoitellaan siellä, että opitaan, kun saadaan koodi, tiedetään mille oviaukolle pitää mennä ja saadaan koodi, että tuommoinen venttiili pitäisi kääntää tämmöiseen asentoon, niin sitten pystytään paikantamaan se ja sitten vaan tikapuut käyttöön ja mennään sinne ylös kääntelemään kyseinen venttiili käskettyyn asentoon. Siinä aina pikkusen aikaa vierähtää, kun siellä suojassa on näitä kulkuväyliä useampia, että ennen kuin ne keritään sitten kääntämään kaikki asianomaiseen asentoon. Ja varmaan tässä valmiusryhmän rooli tulisi olemaan paljolti se, että valmiusryhmän jäsen menee ja paikantaa sen ja antaa jollekin asukkaalle ohjeen, että rupesi kääntelemään sitten oikeaan asentoon ja rupesi sinä kääntelemään sitten oikeaan asentoon ja sen jälkeen sitten täällä valvomotaulussa nähdään, että kyseisen oviaukon kaikki räppänät on sitten pyöräytetty siihen asentoon, missä ne pitää olla tällä tavalla. Me tarvitaan välttämättä näitä valmiusryhmää, näitä henkilöitä, jotka tietää, että mitä pitää tehdä, ja sitten käytetään niitä muita asukkaita suorittavana henkilöstönä toteuttamaan sitä toimenpidettä. Tämäkin vielä tähän valmiusryhmään liittyen, että tämä valmiusryhmässä oleminen ei edellytä minkälaisia erityiskykyjä, vaan normaali toimintakyky, ja sitten kun on se osaaminen, niin pystyy ohjaamaan niitä, jotka sitten uskaltaa kiivetä tikkaille ja tehdä niitä asukkaita sitten suorittamaan sitä toimenpidettä. Yhteistyöllähän tämä homma siellä pelittää. Tässä näkyy lähempänä sitten jonkun oviaukon tai muun vastaavan. Tämä on jonkun kulkuväylän kohdalla olevat venttiilien koodaukset ja valotaulu, jossa sitten näkyy, että missä asennossa ne milloinkin pitää olla. Tämmöisen taulukon lukemista varmaan tullaan harjoittelemaan aika paljonkin sitten siellä lähiharjoituksissa. Tässä vielä toisen kulkuväylän venttiilit ja niiden kaaviot, ja sitten tässä oikealla alhaalla näkyy sitten se
tarkempi luettelo, että missä asennossa pitää sitten olla mikäkin venttiili sitten normaalioloissa sulku, suodatus- ja ohitustilanteessa. No näitä suojarakenteita, siis väestönsuoja ja muita suojarakenteita on sitten erilaisia, eli nämä väestönsuojat, on ne sitten noita asuintalojen kellarikerroksiin rakennettuja S1-luokan suojia tai tämmöisiä kallioväestönsuojia, niin nämä on tarkoitettu siviiliväestön suojaamiseen, eli kansalaisten suojapaikoiksi. Johtokeskussuojat on sitten muun muassa näiden väestönsuojelumuodostelmien ja joukkojen oleskelu taukopaikoiksi, suojapaikoiksi, ja sitten näihin perustetaan näihin johtokeskussuojiin muun muassa näitä kuntien johtokeskuksia ja väestönsuojelumuodostelmien lohkojen ja alalohkojen johtokeskuksia. Ne on ihan samanlaisia kalliosuojia, ne vaan varustetaan vähän eri tavalla. Sinne tulee enemmän ehkä pöytiä ja viestiyhteyksiä ja sitten vähempi ehkä majoitustiloja ja tämmöisiä mukavuusasioita. Totta kai niissä on käymälät ja vesiastiat ja niin edelleen, mutta ne on tehty enemmän niin kuin työskentelypaikoiksi, kun taas nämä siviiliväestön väestönsuojat on enemmän oleskelupaikkoja. Sen lisäksi on olemassa muun muassa näitä laitesuojia, joita esimerkiksi teleliikenneoperaattorit on rakentaneet, näitä vaikka sitten matkapuhelimien johtokeskuksia tai mitä nämä nyt sitten on, teleoperaattoreiden serverihuoneiksi ja niin edelleen, että ne ei ole niinkään ihmisten suojautumiseen, vaan enemmänkin laitteiden suojautumiseen. Ja sitten on erilaisia säteilysuojia tai muita tilapäissuojia. Minäkin asun semmoisessa omakotitalossa, että sinne mä kellarikerrokseen sitten rakentaisin jonkinlaisen tilapäissuojan ja virittelisin jollakin tavalla ilmastointiteipillä ja erilaisten askareiden kautta, niin vaikka pölyimurista sinne jonkin sorttisen ilmanvaihtokoneen, että saisin edes isoimmat partikkelit sit suodatettua siitä. Näin ollen tekisin oloni mahdollisimman turvalliseksi, kun siellä omakotitaloalueella ei ole mitään väestönsuojia olemassa. Voihan sitten olla valtioneuvosto voi määrätä muunkinlaisia rakenteita rakennettavaksi sitten valmiuden kohottamisvaiheessa. Tässä on semmoinen sulkuteltta, josta puhuttiin tuossa jossakin tunnissa, eli tämä toimii niin kuin eteistilana. Se on tuommoiseen puukehikkoon ruuvattu telttamallinen eteistila, jonka sisäpuolella on sitten ylipaineventtiilit, jota kautta se ilma poistuu sieltä. Tämä toimii niin kuin tuulikaappina, että kun tuon teltan sisällä on se varsinainen suojan ovi, niin jos sitä joudutaan käyttämään, niin sieltä ovesta ei puhalla pahaa ilmaa sisälle saakka, vaan tuossa on semmoinen eteistila, jossa voidaan sitten, jonka avulla voidaan sitten suojaan sisälle tai suojasta ulos kulkea. Hei, tässä oli tämän tunnin, taisi olla viimeinen jakso ja näitä tulee pari vielä lisää. Kiitoksia. Mä oon Partasen Aukka ja toimin tämän Jätkäsaaren kallioväestönsuojan valmentajana tai coachina. Heippa!